puheeni Jeesusta. Tää on parasta. Mä oon parturi. Parturi. Well, you done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. Hey, it's all take. Damn, you're free. I look in. Mä uppaan tän, koska mä oon tyhmä. Syöks sä lautaseen? Noi huutaa tuolla. Jos ja kun mä pääsen... Noi huutaa kaikki. Pääsen sieltä Tokmannilta. Pitäisikö sinne mennä? Siinä on Karita, sanoppa päivää. Kato nyt, mitä mä tilaan. Sua kattoo tällä hetkellä 229 ihmistä. Mä tiedän, että mua kattoo. No, kato kameraa ja sano hei kaikille. Hei. Haluatko lähettää jollekin terveisiä? Paulille. Paulille. Kaikille kivoille. Kato, näytä niille, mitä mä haluan. Tiedätkö mitä? Haluatko sä sanoa mun tilaajille jotain? Sanoiko päivää? Päivää. Päivää. Haluatko sä sanoa mun tilaajille jotain? Sano vaikka päivää. Hyvää päivää. Eli hyvää päivää. Koneet täysille. Niin, sillä. Jameson. Haluatko sä sanoa mun tilaajille päivää? Tilaajille päivä. Eikä sä nyt mihinkään pistä siitä. No, pakkohan se nyt on. Tää. Noniin, sano tilaajille päivää kaikille. Päivää. Kaikki tilaajat. Ja hyvää yötä, mä menen nukkuun. En mä muista, ihan sama. No painakaa, ottakaa tuolta jostain, jos tykkäätte. Se on moi.